Hei ja tervetuloa Lappiin. Miksi me ollaan taas pahimpaa räkkäaikaa liikenteessä? Ilmeisesti. Joka tapauksessa ollaan Savukoskella ja Nuorttijoki tai Ylänuorttijoki on tuossa takana virtaa. Tultiin tähän taksilla, jätettiin auto tonne melonnan lopettamispisteeseen lähelle Venäjän rajaa. Ja tässä olisi nyt varmaan niinku viikko tai jotain tarkoitus viettää joella. Mutta nyt varmaan tosta raftit laitetaan veteen ja lähdetään tänään meloskelemaan jonkin matkaa. Mä en tiedä, kello on. Tulee 5. Katsotaan miten pitkälle päästään. Kirkasta, aika tummaa vettä. Tuossa hyppäsi äsken kalaa, kun laitettiin veneet veteen. Hirveä kalakiima. Heti päällä. 6 alkaa luvat. Puolen tunnin päästä. Eiku, tunnin päästä. Mukavasti virtaa tässä yläjuoksullakin tää. Tässä on tämmösiä pieniä nivoja tai minikoskia. Mutta ilmeisesti vesi ei oo nyt kovin korkealla. Tossa pari kiveä. Ei oo vesi kovin korkealla, mutta käsittääkseni niinku pienetkin sateet vaikuttaa tämän joen pintaan ja virtaamaan aika paljon. Ja nyt on kai luvattu vähän semmoista epävakaista säätä. Nyt on kyllä ihan kiva, varmaan joku +20 ja vähän pilvistä. Okei, ensimmäiset heitot. Tässä on vähän syvempi paikka. Tää on muuten ihan hyvä tässä kelluskellessa kalastaa, mutta pyörii ympyrää, niin se on vähän vaikea sitten aina vapaa käsitellä. Kato, kala. Pieni kala, mutta eka kala. No ei se olekaan niin pieni. Taimen. Ei aivan mittakala vielä, mutta en mikään pienikään. Ihan hieno.
Mä asuin varmaan joka ikiseen kiveen, mikä tossa oli. Ne oli aika pehmeitä. Ei kun pyöreitä kiviä. Näin. Tää on kyllä. Joo. Ehkä vähän jarrutella tässä vähän puurunkoa tai oksea. Tässä on tätä sammalta, niin nää ei oo teräviä. Kannattaa toi melalla tolleen varmaan poikittaa tässä. Joo, ojasta allikkoa. Pääset sä? Joo, mä kokeilen. Joo. Se on kyllä hyvä täällä pohjoisessa, että nuo puut on sen verran matalia, että vaikka ne kaatuu tähän joen päälle, niin sieltä pääsee yleensä jostain ohi. Kato. Ei pääs. Hitsi. Päivä. Tuli porolla kiire. Ja nytten tässä onkin paljon kiviä. Kato taas. Menisikö ihan tietysti täältä reunasta linja? Alkaa tuulemaan, mikä nyt on tietysti nyt sääskien kannalta ihan hyvä. Joo. Menemme tuohon seuraavan mutkan jälkeen. Siinä olisi ehkä potentiaalinen leiripaikka. Käymme kahtomassa. Ei oikein löydy semmoista hyvää rantaa. Toi oikein on tommonen 1,5 metriä korkea. Katsotaan. Telttapaikka löytyy. Se on joko vanha hakkuu aukeen. Tässä on vähän tällaista väljempää. Tää on aika kaukana tosta rannasta, mutta lähdemme kantaa tavaroita. Jätetään liivit tohon merkiksi, että löydetään. Ei tullut harria, niin täytyy paistaa halsterimakkaraa. Halsteri vege-makkaraa, mutta aivan hyvä tämäkin on. (20:02). Eipä tässä nyt varmaan sitten muuta kuin nukkumaan.
linnut laulaa. Tää melko valosaa kyllä on, et onneksi on tää tarppi tässä, tää vähän se varjostaa, niin voi ehkä jopa saada unta. Katsotaan mitä aamulla tapahtuu. No reissu nyt vähän tyssäs heti alkuunsa. Mutsille tuli joku vatsatauti tai jotain. Mä en tiedä oliko se ne makkarat mitä me eilen syötiin. Oliko se mennyt vähän huonoksi. Mulle ei kyllä tullut mitään niistä, mutta ollaan nyt toinen yö tässä leirissä ja toivotaan nyt, että olo tuolla vähän paranee. Aika harmi homma vielä heti tälleen niin kuin alkumatkasta. Mä lähden nyt kokeilemaan vähän, olisiko kalasyönnillä. Käydään katsoa vielä, että onko välineet tallella. Me jätettiin ne kaikki tähän rantaan eilen. Tähän nämä löytyy. Kova. Tää aika perus. Jäi puuhun. Onko lähteä kiipeä? Miten tää tulee alas? Kas siinä kävi pinnassa. Ajattelin just, että pitää mennä tuohon virtapaikan niskalle heittää, mutta tuolla kävikin ihan keskellä virtaa pinnassa. No niin. Tämä on joku tapahtuma. Pieni harri. Tässä on aika jyrkkä ranta, mutta tässä on tommonen penkari. Aivan hyvä ruokaharri. Kovasti kyllä pintoa, mutta ei tunnu nyt nappaavan kyllä vieheisiin. Se tässä leiriin päin takaisin. Ei sentään ihan tyhjin käsi, että on se yksi 32 senttinen harri iltapalaksi paistettavana. Puoli 10. Varmaan kannattaa nyt mennä hyvissä ajoin nukkuu. Mä en tiedä oliko aika paljon univelkaa, mutta niinku nukuin viime yönä kautta päivänä varmaan joku 14 tuntia. Että aina vaan niinku torkahti uudestaan tässä kun kuuntelin lintujen lauluja. Mutta mutsillakin tuli nyt vähän parempi olo kuulema ja voidaan varmaan huomenna jatkaa. Hitto näitä on paljon nyt tässä. Mennään varmaan siihen Sotajoelle. Sinne on joku kai 12 kilometriä ja
siellä pitäisi kai olla hyvä leiripaikka. Ja kuulemma myös hyviä kalapaikkoja, sanoi yksi perhostelija, jonka näin tuossa joella tänään. Mutta nyt itikoita karkuu. Hyvää yötä. Matka jatkuu ja aika hieno keli. Nyt on varmaan aika paljon tällaista kevyesti virtaavaa ja suvantoa luvassa. Ainakin seuraavat 10 kilometriä. Tää joki menee vähän niinku tommosen suoalueen poikki ja sit se yhtyy mihinkäs jokeen tää yhtyy? No tää yhtyy Nuorttijokeen, mutta Nuorttijokeen... Johonkin jokeen yhtyy ja sitten tulee isompi joki ja sitten nimi muuttuu Nuorttijoeksi. Nuorttijokihan saa siis alkunsa Värriön luonnonpuistosta, mistä se lähtee ensin pienenä ylänuorttina kiemurrellen virtaamaan vaarojen ja suoalueiden lävitse. Ensin se yhtyy Tulppiojokeen ja sen jälkeen vielä Sotajokeen. Tosi kaunis. Ja siitä se virtaa sitten vähän isompana Nuorttijokena tonne Venäjälle ja laskee sitten lopulta Ylä-Tuuloman Tekojärveen. On hyvä huomioida, että suuri osa tuosta Nuorttijoesta virtaa tuolla Urho Kekkosen kansallispuiston alueella. Eli siellä voi sitten olla vähän erilaisia rajoituksia, ehkä koskien leiriytymistä ja kalastamista, kun esimerkiksi sitten tuolla Ylänuortin alueella. No nyt on Tulppion suun koski. Ehkä vähän matalan näköinen. Jaa, U-käännös. Nyt sekin vähän ohitte siitä nuotiopaikalta. Ja kaita vissiin joku laavukin pitäisi olla. Ne on vaan jokea eri puolella. Jokea. No niin, leiri saatiin pystyyn ja tulee vähän tänne kauemmas tosta joesta. Siinä ei oikein ollut puita ja no telttapaikka olisi ehkä kyllä ollut. Tässä näkyy jotain oranssia tuolla maassa, niin kävin katsomassa, aika jännä juttu. Riippumattoja. Tuolla on niinku alushousut tai vaatteita. Niin vähän laittaa miettimään, että mikä voi olla semmonen asia tai niin kiire, että niinku jää leirit olleen paikalleen. Omalla tavallaan vähän kriipiä. Kylmää. Kylmää, mutta virkistävää.
sitten 4. päivä täällä joella. Sää vieläkin aurinkoinen ja aika lämmin. Nyt meloskellaan rauhassa tässä ja vähän kalastelua. Ja tossa noita laavuja sitten taitaa alkaa tulemaan aika paljonkin. Paljonkin tossa matkalla, niin sitten joku kiva leiripaikka sieltä taas yöksi. Ihan siisti tupa ja tehdään ruokaa siellä sisällä nyt sitten. Sen jälkeen leiri pystyyn. Tässä oli ihan hyvän näköistä telttapaikkaa ja riipparipuita. Ja sitten varmaan syöllä vähän kalahommia illalla, mä uskon. Aika matala toi joki kyllä tässä tuvan lähistöllä. Et ehkä mä heitän noin melontapökät jalkaan ja menen sitten kahlailemaan. Tuo ja tietysti tuo. Niin. Mitä tykkäät mun heittotyylistä? Mä yritän soluttautua tänne kaikkien perhokalastajien joukkoon. Vähän vaatii vielä reenaamista. Ja tätä se on pääasiassa se saalis täällä ollut. Kato, nyt on kala. Pieni taimen. Aha, no niin. Hän vapauttikin itse itsensä. No niin, nyt on taas jotain. Aika pieni taas nykyään. Harjus. Jaa, ei taida ihan olla mittaharri täällä, 35. Alkaa olla sen verran kylmää, että parempi lähteä varmaan tonne leiriin päin, lopetella tältä illalta. Kello 10:12, eli se on
Se on nyt lähes keskiyön aurinko. Nice. Eli suunnitelma Kärkiojalta Hirvashautaan. Otan vielä yksi otos. Mikä Kärkioja. Käreke. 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 Mitä mä sanoin? Kärkioja. No se on vähän helpompi. Käreke. Käreke. Ja no nyt mä hiljaa. No niin. Mettopalon autiotupa on rakennettu kesällä 1955 Paliskuntain yhdistyksen toimesta. Tällä paikalla on sijainnut pari vuotta aiemmin rakennettu sauna, joka paloi 1960-luvulla. Tupa on Urho Kekkosen kansallispuiston toimesta peruskorjattu 1993 ja sai samalla hiukan uutta ilmettä ulkoasuunsa sekä pienen takan tulisijakseen. Tuvan huollosta sekä korjauksista vastaa Urho Kekkosen kansallispuisto. Ensimmäinen heinäkuuta ja aika radikaali muutos säässä. Mä tiedän, toi tuvan mittari näytti jo aamulla +4 ja yöllä oli varmaan, uskoisin, että lähempänä 0. Mä kävin tossa illalla tai yöllä vähän soutelemassa tuossa Suvannossa. Tuossa oli soutuvene tuossa rannassa ja pientä taimenta nousi jonkin verran ja eipä nyt mitään ihmeempää. Kala. Hieno yö oli kyllä, ihan tyyni ja usva nousi tosta joesta. Täytyy vielä käydä tuo riippari purkaa ja sitten alkaakin olemaan kamat aika hyvin kasassa, melontavaatteet päälle ja matka jatkuu.
heti alkaa mukavalla pikku virtapaikalla. Ja lähestyttäessä Nuortin kanjonia alkaa maisema muuttumaan aika paljon jylhemmäksi. Rannat alkaa kohota tosi jyrkkinä ja kivisinä. Ja myös joki alkaa virrata aika paljon voimakkaammin. Aika matalan näköistä. Olisiko se täällä? Hara! Joki on aika matala ja varsinkin noissa koskipaikoissa saa olla aika tarkkana ja varautua kivien väistelemiseen ainakin matalalla vedellä. Aika kova vastatuuli tässä kanjonissa. Tietysti tämmönen suvanta, missä ei virtaa yhtään. Tossa on kota. Tossa on kota. Täällä mennään vähän päälle keskellä. Tässä on aika matala. Oi. Oi. Tässä se. Pehmeä sellainen. No missä jäi vähän jumma. Niin mäkin. Onks kylmä? No on +6 ja navakka koillistuulia. Aikamoinen juudas toi kamino. Siitä on pohja pudonnut ja tulee kaikki savut sieltä reunoja pitkin ylös. Ja varmaan piippukin on tukossa. Savusauna.
Yö oli kylmin, mitä tähän asti oli ollut. Meni pakkasen puolelle, kuulemma -2 oli yöllä. Saatiin kuitenkin herätä ihan mukavaan auringonpaisteeseen ja nopeastihan se ilma sitten lämpeni. Meillä on vielä loppupatikointi noin 7 kilometriä tästä Saihon kämpältä sinne Rannisvaaran eteläpuolelle. Se on suuremmaksi osaksi ylämäkeä ja tavaraa on jonkin verran, niin veikkaan, että kylmää ei kyllä pääse nyt tulemaan. Oli kyllä aikamoinen punnerus. Noiden kaikkien kamojen kanssa toi mäki on tästä nyt vielä vissiin joku 4 kilometriä jäljellä sinne missä on auto, mutta summa summarum Nuorttijoki tai Ylänuortti ja Nuorttijoki. Melonnallisesti erittäin hieno kohde. Suosittelen. Ei yhtään niin kuin mitään tetsaamista tai muutakaan rymyämistä juurikaan. Fiilikset reissusta? Mahtavat. Hieno kokemus. Kiitos Nuorttijoki. Hieno melontaseikkailu oli taas. Viikko täällä joella, luonnossa ja erämaassa, niin kyllä tekee hyvää. Me tästä rykäsemme nyt vielä ton viimeisen 4 kilometriä tosta autolle. Sitten mennään varmaan syömään jotain roskaruokaa.